Shalom, hyvä ystävä, sulle siellä linssin toisella puolella. Näet tuossa otsikon, jonka aiheena tänään tälle oravan pähkinälle on, että raivatkaa itsellenne uudispelto. Mä oon taas jälleen kerran täällä mun omassa ihanassa pienessä rukouskammiossa, ja missä mä teen kesäaikaan näitä oravan pähkinöitä, ja kun mä vähän päätä kallistan, niin ihanasti tuolta paistaa tuo aurinko, joka on just laskemassa länteen, mutta laitan mä pääni eteen, että et aivan häikäisty, vaan saat katsoa mua. Sä voit tavata Raamattus tänään tuosta Hosean kirjasta luvusta 10, ja mä luen sulle toin jakeen 12. Ja siellä lukee näin. Kylväkää itsellenne vanhurskauden kylvö, niin saatte korjata laupeuden satoa. Raivatkaa itsellenne uudispelto. Nyt on aika etsiä Herraa, kunnes hän tulee ja antaa teille vanhurskauden sateen. Tärkeintä onkin sen, että tässä sanotaan näin, että nyt on aika etsiä Herraa. Miten paljon me tässä omassa elämässäni yritetään ensin laittaa kaikki muut asiat kuntoon ja sitten ja jos kun sitä aikaa jää, niin sitten me annetaan se Herralle. Mutta aina onhan se niin, että se, että mikä on meille tärkeää, sille meillä on aina aikaa. Eli kun me etsimme Herraa koko sydämestämme, hän tulee ja antaa meille sen vanhurskauden sateen, niin kuin tässä Raamatussa sanotaan. Joka Herraa odottaa, he saavat myös uuden voiman, ja he nousevat siivilleen kotkat, juoksevat eivätkä väsy. Raamattu puhuu myös tästä etsimisestä. Ja justiin tämä, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muu on sen ohessa teille tuleva. Että miten paljon me haskataan sitä omaa voimaa ja energiaa siihen, että me ensin yritetään sitä kaikkea muuta, ja sitten vasta etsitään Herraa, ja sitten me ei edes jakseta sitä, kun me ollaan niin väsyksissä. Mutta mennään takaisin tähän Hosean kirjan kohtaan, jossa sanotaan näin, että kylväkää itsenne vanhurskauden kylvö. Raamattuhan puhuu paljon myös kylvämisestä, kylvämisen ja niittämisen laista, joka esimerkiksi mainitaan siellä Paavalin kirjassa Galatian seurakunnalle. Siellä sanotaan, että on kahdenlainen kylvö. Toinen on tämä lihan kylvö, eli synnin kylvö, ja sitten toinen kylvö on tämä, joka kylvää henkeen ja sen hengestä. Iankaikkisen elämän niittää. Sitten siellä puhutaan siitä kylvöstä, että kun ihmiset nukkuivat ja oli ensin kylvetty sitä hyvää nisujyvää, niin vihamies tuli ja kylvi lustetta sen hyvän nisujyvän joukkoon. Ja erityistä siinä on se, että kun ihmiset nukkuivat, ja jos me ei etsitä Herraa koko sydämestä ja me aletaan katsomaan liikaa tämän maailman menoja muotoon, niin meille tulee niin kuin tämä uni. Ja täällä sanotaan näin, että tässä Hosean kirjassa myös, että me kylvemme itsellemme vanhurskauden kylvö, niin me saamme korjata myös laupeuden satoa. Mutta sitä ennen kuin voidaan kylvää ja korjata satoa, niin meidän täytyy raivata itsellemme uudispelto. Ja kun sä kiertelet täällä Suomen niemeä, niin sä huomaat alueita, joissa on ollut maanviljelystä, mutta jossa maanviljelys on lakannut. Ja sitten siellä pellot on sellaisessa villiintynyt ja siellä kasvaa kaiken näköistä pajukkoa ja puustoa ja villiintynyttä kasvustoa ja lupiinia. Ja sitten kun sä menet sellaiselle alueelle, missä näitä peltoja viljellään tai täällä, missä mä asun, niin jopa raivataan sitä uudispeltoa, kaadetaan metsää ja tehdään töitä ja tehdään tykkänä uutta peltoa, mutta jos on pelto, joka on äestetty ja möyhitty, niin siellä kasvaa se hyvä sato ja sieltä saadaan hedelmää. Nythän Raamattu puhuu siitä, että meidän niin kuin pitää olla tarkkana siinä, että tämä sydämemme on niin kuin se pelto ja meidän pitää varjella tätä sydämen peltoa, koska Raamattu sanoo, että sydämestä lähtevät kaikki pahat ajatukset, teot, aviorikokset, murhat ja kaikki niin kuin pahus, mitä me meidän ympärillä nähdään. Ja tämä meidän sydämen pelto helposti alkaa kasvamaan niitä orjantappuroita ja ohdakkeita ja olemaan semmoinen niin kuin kesantopellon näköinen, jos me ei pidetä siitä huolta. Ja Jumalan sana, eli tämä Raamattu, on se, joka näyttää meissä. Ja kaikki, niin kuin Raamattu sanoo, että jokainen istutus, joka ei ole Jumalan istuttama, eli taivaallisista, on juuri ne revittävä pois. Ja täällä meidänkin sydämen maaperässä niin voi olla sellaisia orjantappuroita ja ohdakkeita, ja minkä nimi on vaikka kateus, tai sitten voi olla viha, anteeksi antamattomuuden
orjan tappuroita ja katkeruuden orjan tappuroita, masennuksen orjan tappuroita. No mä sanon tähän masennuksen sen takia, että anteeksi antamattomuus ja kätketty viha voi kääntyä jossain vaiheessa myös ihmistä itseään vastaan ja kääntyä masennukseksi. Ja tämän takia, niin kuin Raamattu sanoo, että raivatkaa itsellenne uudispelto. Eli pelastus Jeesuksessa Kristuksessa on lahja. Se on Golgatan täytetyn työn ansiota. Siihen ei voi mitään lisätä, eikä siitä voi mitään ottaa pois, vaan se on lahja ja se otetaan armos vastaan. Mutta Raamattu puhuu meille paljon tästä rakentamisesta. Että meillä niin kuin uskoontulon jälkeen on myös vastuu siitä, kuinka me tätä matkaa niin kuin teemme. Että tämä ei ole niin kuin tämä usko Jeesukseen ihan sellaista vaan niin kuin ellunkana kristillisyyttä, että armon aarilla vaan mennään sinne tänne vaan. Tämä on dynaamista toimivaa uskoa, missä Jumalan pyhä henki on annettu meille avuksi tälle matkalle. Ja Raamattu puhuu paljon rakentamisesta. Siellä Matteuksia ja Luukkaan evankeliumissa puhutaan näistä kahdesta rakentajasta, jotka molemmat kuuli, kuinka tulee rakentaa. Ja toinen teki ohjeiden mukaan, mutta toinen ei. Eli molemmat kuuli. Ja se, joka teki ohjeiden mukaan, niin kesti niissä myrskyissä ja koettelemuksissa hänen tekemänsä rakennus. Ja nyt puhutaan hengellisestä rakennuksesta, eli sun hengellisestä ihmisestä. Koska toisessa kohtaa myös sanotaan näin, että perustus on jo laskettu ja se perustus on Jeesus Kristus. Ja itse kukin katsokoon, kuinka tälle rakentaa. Eli rakennatko sä puusta tai oljista tai kullasta tai hopeasta, niin se päivä, joka tulessa ilmestyy, koettelee kunkin rakennukseen. Ja kaikki nämä itse tehdyt asiat ja jutut, niin ne ei kestä Jumalan kasvojen edessä, vaan se, mikä on Jumalan sanan kautta kuuliaisuudessa rakennettu, se kestää. Aivan samat kuin siellä evankeliumeissa tämä toinen, joka rakenti kalliolle ja kaivoi syvään, hän kaivoi sieltä kaikki ne töskät ja moskat ja savet ja kaikki pois, että tuli se, oli se peruskallio ja hän lähti sille rakentamaan sitä hengellistä huonettaan. Ja sitten kun tulee nämä rajumyrskyt ja tuulet, mitkä tämä maailma tuo nämä saatanalliset tornadot sitä sun hengellistä huonetta vastaan, niin jos sä rakennat sen viisaan rakentajan tavoin ja muuraat Jumalan sanalla sun hengellisen huoneen ja kullalla ja hopealla, mikä niin kuin on tämä Raamatun sana, niin sä pysyt pystyssä silloin, niin kuin Efesolaiskirja sanoo, että Jumalan tahto on, että me pahana päivänä voisimme tehdä vastarintaa. Eli vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee vastarintaa ja kaiken suoritettuanne me pysyttäisiin vielä niin kuin pystyssä. Eli se, joka on vielä lapsi Kristuksessa, ei tunne Jumalan sanaa, jonka hengellinen huone on rakennettu vaan oma vanhurskaudessa, omassa viisaudessa. Ja sitten kun tulee nämä ajat, vaikeat ajat, niin silloin tämä on vaan se, että se rauha ei kestä ja se huone sortuu ja se sortuminen on suuri. Mutta Jumalalle kiitos, että meillä on armo Jeesuksessa Kristuksessa aina nousta ylös, että Jumalan armo nostaa meidät ylös silloin, kun me tunnistetaan syntimme ja tunnustetaan ne ja virheet ja erheet ja huudetaan Herran apua, että Herra auttaa meitä. Ja valitettavasti tässä ihmislasten kohdalla on niin, että aina tämä kantapään kautta menneet asiat, niin tuntuu, että me niiden kautta opitaan niin kuin kaikkein parhaiten. Mutta täällä sanon näin, nyt ala etsimään Herraa ja hän tulee ja raivaa itsellesi se uudispelto ja hän antaa sinne taivaallisen vanhurskauden sateen sinne uudispeltoon, missä on kylvetty sitä hyvää sanansiementä ja sen hengen hedelmä, joka alkaa näkymään sitten sun elämässä. Ja mikä sai sen toisen rakentajan kaivamaan syvältä? Niin kyllä se, rakkaat ystävät, on se, että rakkaus Kristukseen saa näkemään ilolla vaivaa sen asian eteen, että mä opin tuntemaan mun rakkauteni kohteen, eli Jeesuksen Kristuksen, syvemmin, paremmin. Ja se, että on tärkeää, että me tunnetaan Jumalan sana, mutta meidän tulee tuntea myös sana Jumala. Ja se on pitkä matka ja vähän niin kuin pitkä avioliittokin, että se syvenee ja paranee ja oppii matkalla tuntemaan aina sitä toista kaikkein parhaiten. Näillä sanoilla sinua siunaten täältä Oravan pähkinän kera, täältä Kurren rukoushuoneesta. Katsotaanpa, mitä Jeesus seuraavan kerran mun sydämelle antaa teille jaettavaksi. Hei hei!